Niin terve puo. Nyt se on kello on sunnuntai aamuna, no se on aika tarkkaan 8, pikkusen yli 8. Ja nyt se on sitten, tänä päivänä se tapahtuu, eli nyt menen tuota kahtomaan sitten sitä vanhaa meidän entistä taavekkiä. Samalla tämä on myös meidän Nissanin kanssa niin ensimmäinen pitempi reissu. Te jo heti sanoi, että on tämä mukava vaan ajotieli. Männö niin lepposasti männö tiellä. Me tässä en ole tätäkään kokeillut. Tosiaan niin palataan sitten, kun ollaan tuolla Siilinjärvellä sitten, niin katsellaan. Jospa päästä sitten kahtomaan taavettiin. Mutta tämmöstä sunnuntaa aamun ratoksi, niin lähden pyörähtämään Siilinjärveen. Jaha, nyt sitä ollaan sitten Siilinjärvellä. Tässä on tuota kuvaa taavetista silloin uutena, kun se tuli meille. Mä taisin olla silloin, olikohan se perjantai-päivä, kun taavetti meille tuli. Niin minä otin seuraavana silloin viikonloppuna sitten tämän kuvan. Silloin aika kovaa pakkane oli silloin. Keskipä oli tammikuuta oli silloin. Tammikuun puolta minä... Sillä oli just koulut alako tuota joululoman jälkeen, niin silloin tuli taavetti. Isä tuli vielä, muistan silloin perjantai, kunhan perjantai se taisi olla, niin tuli linja-autolta hakemaan. Minä olin yläasteella, seitsemännellä, olinko ensimmäisellä yläasteen luokalla, eli seitsemännellä silloin. Isä tuli hakemaan sitten, oli päiväisellä tullut taavetti, niin tuli hakemaan minut tuota taavetilla silloin linja-auto. Ja nyt eletään, eli siitä on vuonna 81, eli siitä on tuota aikaa, onhan sitä hirveän, 81, 91, 2001, 2011, kohta melkein 40 vuotta, 38 vuotta kun sitä. Taavetin on viimeksi nähnyt vuonna 87, eli siitäkin tullut jo yli 30 vuotta. Ja nyt tosiaankin minä olen sitä taavettia ehtinnä. No nyt se. Tuossa se sitten tuossa takana raksu. Siinä se on meidän entinen taavet. Rekkar peitittiin. Rekkar on tuota sen jäljiltä kun isä laittoi sen aikoina. Kokkeiltiin tuossa lähtöä käyntiin. Lähtöhän se. Valot on vaihtunut. Tuo repeis tuota aikoina isällä. Niin tuota metää. Siinä on taave. Renkaat tosiaankin tässä taavetissa oli tuota nuo leveämmät, mutta siihen on joku perunanviljelijä, jos on ollut tämän, niin se on vaihtanut nämä tappemat etuun. Renkat on vaihtunut vähän uudempiin. Taitaa vielä olla nuo meidän... Olikohan meiltä, jäätiköhän? Ei meiltä jäänä nuo kiinnikkeet nuo, mutta meillä oli siinä aikoinaan oli nämä nuo levikepyöriin kiinnikkeet. Niin tuota... Siinä se ratsu. Kohtuullisen koossa. Ruostettahan tuossa alkaa olla vähäsen, mutta kohtuullisen koossa. Tuo... Vielä näkyy alkuperäinen takalas. Meillä kun siihen tuli tämä hitta-ajoneuvon kilipi, niin se roikkui tuolta rautalangassa tässä ikkunan eessä, niin se vielä näkyy ne urat tuossa meidän ajon jäljiin. Eli alkuperäinen on tuo takaikkuna. Toki taitaa muistaakseni mullakohan tämä. Vähän vienty mehtä ajossa tämä lokaali. Niin taisi muistaa sen olla. Tällaista on taavetilla niin monenlaista. Silloin te virtaista ajettiin ja puita ajettiin. Silloin tuli juontokoura, just se hakki juontokoura, niin tällä ajettiin puita. Ja tässä on pohjapanssari on ilmestynyt, joka on aika hyvää tuossa.
Me ajettiin ilman pohjapanssari. Nyt on tämä nykyinen omistaja on laittanut pohjapanssari osana. Niin tuo on hyvä mähtäajossa, koska Taavetissa on arka on tuo keskipukki on. Aika arka. Mut siinä se on meidän Taavet. Pikkusen on muuttunut ilme, mutta ne on kyllä itselläkin melkein 40 vuotta. Se on se jännä tunne kyllä. Aika jännä tunne, niin sanoisin. Hyvin lähti käyntiin tuossa, vaikka kuukauden on seisun, niin epäilin vähän, että lähteeköhän, kun on onko akussa virtoa. Mutta heti lähti käyntiin. Taavetin akkuhan on tiellä tuo. Monta kertaa tuli otettu tuo akku pois. Tässä on semmonen se jäti tuota akkua. Ja katsotaan nyt tuossa sisältä vielä vähän sen ja käyn pienen lenkin, muistojen lenkin vielä Taavet. Jaha, Taavetti. Terve taas pitkästä aikaa. Tuntia ei ole kuin 4500, mutta lukko on vaihtunut ainakin, tuo on muutettu. Tuossa on vielä reijät, meillä oli semmonen meidän tekemiä reikiä on siinä. Oli semmonen tuo radio hävinnä. Tätiköhän myöhän otettiin se radio pois tästä silloin tuohon setoriin, niinhän se toin oli. Se asia, niinhän se on. Nykyinen omistaja on vähän laitellut tätä, on laittanut. On moottorin on kannen ja sitten näitä laakeria on vähän laitellut. Laakeriliuskuja nousuko nostolaite nousuu. Pannaanpas nyt, pannaan pien perää pian. Näkään tuossa pikkulenkin. Pikkulenkki ajetaan vielä Taavetissa, vielä kerran. Nyt se lähti Taavetissa. Näin sitä lähti ihan niinku vanhoina hyvinä aikoina Taavetissa. Sitä vaan ajellaan tutulla Taavetissa. Kiitoksia kaikille, jotka osallistuivat etsintöihin, eli laittavat viestiä ja Lotalle sinne Ukkisan traktorin tiedosta ja kaikkea tämän. Hyvimmän. Meillä on vaihdettu jossain vaiheessa tahto vähän vispata, niin kuin oli mullakin oli tuossa Taavetissa, mikä mulla nyt on, niin siinä oli kanssa pallonivelet oli väljät, mutta kyllä tämä kulukko on ihan mukavasti. Kyllä sitä on Taavetin kopissa, sitä tuli niiteltyvä ja lämmintäkin antaa Taavetti. Eli mä oon näissä on lämmin koppi on näissä. Se tullut kyllä aika jännä fiilis. Olis leppeet renkaat eissä, niin oispa ihan... On kyllä on niin terveen tuntuneen iän. Kyllä on pieniä vikoja tässä on jo ollut. On nuo lukot on muutettu toisenlaiseksi tuossa. Varmaan ollut, onko sitten jossain vaiheessa pantu, jotta on... Tuo avva
kaikki on vielä tuo konepeli. Mä muistan sen. Tällä on niitty, eikä tällä mitään ojia ole. Ja hyvin kyllä taavetti. Mukavasti kulukoo taave. Sisustus on kyllä jo ruvennut. Mutta se on tosi sisustus männöä raktoreissa. Tässä on vajata 5000 tuntia näyttää. Paljonkohan meitä kun lähti? Olikohan tässä joku 3000? Vähän reilu, mikähän on. Yllättävän hyvin mennä kyllä. Ei yhtään sillä tavalla väljän tuntunen. Hyvin napakan tuntunen mennä. Napakasti mennä taave. Kun teillä on ojia tai mitään, niin en kuovan nyt tätä toisen traktorin. Tää on hyvin männö taamu. Tää tässä pyöräytte taavetti pohja. Lämmintäkin antaa. Tämä vaihteistossa aika paljon on välystä. Vaihevivussa. Se on nuo vivut männöä, tuolla ne on, siinä on semmonen, niin kuin minun siihen taavettiin vertoon, niin on aika paljon väljempi, mutta ei se paljon enempi ajettu. Jarrut pelloo helvetin hyvästi. Tuo pannaan tuonne. Päästä ajamaan vielä kerran tutulla taavetilla. Kyllä minä tällä toin ajettua taavetillanne. Muistan sen, kun taavetti tuli, niin isä traktori tai kouluunkin vei joskus taavetin linkos yhtä aikaa tuon se kylätiin ja samalla vei linja-autolle niin taavetti. On tämä kyllä. Melkein niin kuin unta olisi tämä. Unta vai. Näppeen tuntuu, niin on hirmu näpäkkä. Olen laittaneet tuon moottorin, niin mähän pello kuin mikki. Tosiaankin tämä on nyt meidän entinen taavetti oikeesti. En tietenkin tuntuu uskomattomalta. Ei itketä, mutta uskomattomalta muuten tuntuu. No vielä kerran oltiin vielä kerran. Setoria en sano ajoa, mutta pystyn ajamaan, kun en ajo kelvottomassa kunnossa. Mutta taavetilla minä ajeen. Ja siellä on porukko, on tahtoa tätä hullu sulla kameran kanssa ajaa. Taavetilla, niin. Se on oikein se. Tää hyvin kulukoo taavetti, niin perä. Tää ei itketä kyllä, ei itketä sunnuntain. Vain, että mukavalta tuntuu aio. Kyllä tällä vaan ajaa pois poikkeen. Niin kun nyt laittana moottori, niin ajaa vielä pitkälle. Pitkän aikaa vielä. Pannaanko valon ihan vielä pian? Taavetin iän.
tielle lähteä ennen. Oli tärkein, että sain pienen pätkän vielä kerran ajo taavit. Pannaan valot pois, lasketaan tuo koussikka alas ja sammutan. Stop your engine. Siitä se saa. Nuuhi. Tosiaankin tuossa on tuo konepeli amma. Toiselle puolelle on vaihtunut tuo toisenlainen tämä rappunen, mutta vaan tulla vähän sen taitaa öljyvä pikkusen vuoto, mutta se on ikää tekköä näitä. Siinä se on. En tiedä, on aika mukava. Enpäs tuo kamera tuolta. Semmonen muistojen reissu oli tämä. Kannatti ehtiä taavetti. Se on monet pitää vaan, että se on kone, mutta se on kone, mutta se on se samalla, niin se sisältää paljon muistoja. Ei ole pelkästään kone, vaan se tietyllä tavalla edustaa myös, tai edustaakin sitä aikakautta, kun minä olin vielä nuori. Niin tuota. Voimakkaammin sanotaan kuin setori. Nämä on sitkeä henkisiä nämä vanhat traktorit, jos niitä huoltaa ja pitää kunnossa, niin tuo on hyvä tuo pohjapanssari. Erittäin hyvä. Just arimmat on nuo keskiputket, meilläkin ne taisi viääntyä silloin. Siinä on taavetin kanssa. Vielä kerran soittiin taavetilla aina. Pikkusen on ilme muuttuna siitä, kun se meillä oli. Mä ajan sen vielä tuohon, missä se oli. Mutta mukava oli vielä kerran päästä ajamaan taavetilla. Mä ajan sen tähän, missä se omistajalla oli tässä suojassa. Ei paista aurinko siihen. Kyllä. Ei tämmössä vielä viimeinen ajo taavetilla. Minä siirrän sen tuohon, missä se oli. Melkein se lähtö. Ärhäkästi lähtikään. No tässä on tuo kytkinkin toimii niin kuin pitää. Eli siinä on tuota. Totto taavekin ja ajan sen tuohon. Kylläpäs monet kerrat muistu. Pereät on nuo samat, mitkä meillä oli samanlaiset, kun on kaajuttimet. Radio taisi sillä olla, jotta myös se radio, niin siihen se toisi vain.
Siihenpä jääpi taavetti. Mukava oli vanhaa kaveria vielä tavata. Kyllä sitä monet kerrat, niin noto vaikka mitä tehtiin taavetin kanssa. Semmosta. Kiitoksia omistajalle ja mukava oli vielä kerran tavata taavetin. Mukava, että vielä elossa on taavetti. Ei kun voihan hyvin vuoha.